mä aloittaa tuota musiikkia vähän hiljemmalle. Mä en muuten pysty keskittyä ja mä rupean vaikka laulamaan yhtäkkiä. Mutta joo, tosiaan taas videoita pukkaa. Mä oon oikein super innoissani nyt näköjään näistä videoista joo. Ei, mutta on vaan jotenkin hyvä fiilis, niin mä mieluummin teen videon, kun kirjoitan, kun se on jotenkin, en mä tiedä, nopeampi tapa ja saa enemmän selitettyä sit siinä ajassa. Tänään on ollut tosi kiva päivä. Paitsi päivä alkoi ei niin kivalla tavalla, että mulla oli toi matikan koe, se oli uusintakoe. Ja se ei mennyt niin hirveän hyvin, tai niin musta ainakin tuntuu, että joo, mulla on laatturi kädessä. Okei, pistetään se pois. Joo, niin. Matikan koe oli tosiaan, ja se oli aika vaikea, vois näin vaikka sanoa. Eipä siitä sen enempää. Sen jälkeen mentiin sit syömään ja niinku ihan vaan niinku ruokailuun. Ja sit sen jälkeen päätettiin ton Mimmin ja Saarankaa, että lähdetään niinku kaupunkiin ja mennään kahville. Ja sitten me mentiin Arnoldsiin ja sitten juoruiltiin ja puhuttiin siellä vaikka mitä. Katsottiin kännykällä jotain videoita YouTubesta ja syötiin tosiaan joku sellaiset hyvät pullat tai mitä ne nyt onkaan. Ja sitten sen jälkeen me käytiin kaupassa. Käytiin vaan ihan sittarissa, ostettiin kaikkea hyvää. Muun muassa juustonaksuja, ihan mun lemppareita. Kaikki on valittajat, kun ne niinku, haisee ja ne on niin pahoja, mutta mä oon niinku ihan niinku in love niitten kanssa, ne on tosi hyviä. Ja sit ostettiin just kaikkea, mitä me ostettiin, suklaata ja Turkin pippureita. Se oli kans yksi mun valinta, koska ne on niin hyviä. Ja sitten, sit mä kävin kotona. Ja sit sen jälkeen mentiin Mimmin luo ja sit siellä niinku ei me sillä edes tehty mitään, puhuttiin vaan ja just katsottiin tyyliin kaikkia hauskoja videoita ja puhuttiin vähän lisää ja mä naurettiin kyllä niin paljon, että mulla oikeesti niinku tästä ihan kipeänä. Et oli kyllä kiva niinku. Mä koko ajan katon muuten johonkin muualle. Mä en vaan jotenkin pysty kattoo kameraa, se jotenkin niin kun tossa tietokoneessa on toi vihreä täplä, mikä mua tuijottelee, niin se ei oo niin, en mä tiedä, tuntuu jotenkin niin ällöttävältä. En mä tiedä. Mut joo, niin, että sellainen kiva päivä mulla oli. Toivottavasti tästä mun puheesta ei mitään selkoa. Oon vaan jotenkin innoissani ja kosken tähän tukkaan koko ajan. Ja nyt mä oon ihan kotivaatteissa. Mä pidän aina tätä hupparia kotona. Tää on mun lemppari. Tällainen iso huppari. Ja sit mulla on ihan tällaiset, en mä tiedä näkyykö ne. Apua, tää on vaikeet. Tällaiset perus kotilökärit jalas. Ihan mun lempivaatteet kyllä. Aina kun pääsen kotiin, niin heti vaihdan vaatteet. Ja niin kuin näkyy, niin mun huone, ei toi nyt kauhean siistiltä näytä toi mun petaaminen, mutta tää huone on muuten vähän siistimässä kunnossa, mitä se oli esim. 1 päivä. On saanut siivattua. Hyvä. Niin, ja sit mulla on nyt pari vapaapäivää. Tai sit mulla on huomenna, keskiviikkona ja torstaina vapaata. 3 vapaapäivää. Aika ihanaa. Ja sit perjantaina tosiaan sit se äikän koe. Niin. Se on sit vimppakoe tällä koeviikolla. Aika rentouttava tunne. Helpottava tai mikä se nyt onkaan. Nyt tää on ohi melkein. Ja huomiseksi mulla ei mitään suunnitelmia, että saa ehdottaa jotain tekemistä mulle, jos haluaa. Jees. Mutta tää oli varmaan nyt tässä. Hyvät illan jatkot vaan kaikille.